Tervetuloa Frisbee Golf -keskustelu podcastiin. Meillä on jakso numero 6. Minä olen Juha Kytä. Ja minä olen Suomisen Tuomas, kuten aina ennenkin. Kutosjakso jo. Ja tänään puhutaan vähän talvipelaamisesta. Tuolla oli kylmät tiet jäässä, kolareita. Joo, muuta. Se on jännä juttu. Talvi yllättää autoilijat ja frisbeegolfarit joka vuosi, ja sitä kautta niin myöskin tuohon pelaamiseen tarvitaan jonkun verran uusia kujeita, ja toivottavasti päästään nyt niitä ainakin pintapuolisesti käsittelemään tämänkin lähetyksen kuluessa. Toivotaan näin. Mitäs, onko sä käynyt pelaamassa? On itse asiassa, kiitos kysymästä. Aika pitkän tauon jälkeen lähdin kokeilemaan Glow Golfia, eli ledikiekkoilua, ja on se vaan jotenkin niin hienoa. Se tuo tähän lajiin niin kuin jostain syystä ihan uuden kipinen, että se niin kuin vilkkuvan valon liidon katseleminen pimeässä metsässä, niin siis se on äärimmäisen jotenkin niin kuin mahtavaa, semmoista meditatiivista, rauhoittavaa ja samaan aikaan vaan ihan niin kuin törkeen kivaa. Suosittelen lämpimästi kaikille. Entä itse? Ootko käynyt? En ole käynyt frisbeegolfia pelaamassa. Esportsi on vienyt mukana. Sitten viime jakson, kun vahingossa Jannelta kysyi, että mennäänkö pelaamaan pubia, niin sitten ei ole melkein muut tehtykään. Vielä yksi, 3 asti vielä. No, mutta tärkeintä on se, että pelaatte Jannelta. No, edes jotain on pelattu. Niin. Joo, ei ole, siis mä vihaan kylmyyttä. Mä oon täysin antikylmä ihminen. Olisi tehnyt mieli mennä viikkokisoihin viikonloppuna, mutta ei sitten kuitenkaan päässyt lähteä. Mutta kyllä tuossa ajatuksena olisi päästä käymään just niin kuin puhuit noista ledeistä, niin tuolla on esimerkiksi Sibbessä niin paikalliset heittäjät. Iso kiitos G:lle, joka teippasi ekaa 9 väylän koriin, niin heijastin teippiä siihen tolppaan. Niin jos on fikkari mukana, niin tiiltä voi näyttää sinne päin vaan, niin se heijastaa. Joo. Missä kori on, niin ei tarvitse niinku valoja koriin ollenkaan. Tämäkin on ihan semmoinen itse asiassa aika hyvä tipsi, minkä voi tehdä. Tietysti radan omistajat on hyvä kysyä ensin, niin kuin G kysyi multa myös, että onko se ok, jos teippaa sinne heijastin teippiä. Ilman muuta se on ok meille, koska se jeesaa kaikkia eikä haittaa. Samaan aiheeseen jatkumana mä haluan myös heittää pienen shout-outin kautta kiitoksen tuonne puskasotureille Espooseen. Puolarmaarissa on laitettu ei ainoastaan koreihin, vaan myöskin niihin kaikkein kriittisimpiin puihin siellä väylillä, niin on laitettu sitä heijastinteippiä, ja se on todella nasta semmoinen niin kuin neppailukäyttöön oleva ledirata, että jos niin kuin ei kauhean verenmakuisuussa ja hampaat irvessä halua kisaa lähteä pelaamaan, vaan nimenomaan rentoutumaan ja pitämään hauskaa, niin suosittelen kyllä Puolanmaarin rataa tuommoiseen ledikiekkoiluun lämpimästi. Äärettömän hauska. Muuten tuohon kylmään sanoin vielä siis se, että edustan periaatteessa samaa ryhmää. En itsekään juurikaan kylmästä välitä, kautta kylmässä viihdy, ja kylmässä pelaaminen on vähän niin ja näin. Mutta sitten taas toisaalta niin se on aika lailla tuosta vaatetuksesta kiinni. Se on vaatetuksesta miten kiinni, me päästään tulee siihen, mutta silti. Ja niin päin pois, mutta tunnustan, en itsekään tykkää käydä, en ainakaan niin kuin virallisissa PDGA-kilpailuissa, niin en tykkää käydä enää siinä vaiheessa, kun lämpötilat on pakkasella. Mm. Ja kyllä toi viikkokisoihinkin lähteminen niin on aina, sanotaanko, ollut yllättävän korkealla kynnyksellä. Sitten tuossahan tulee myös tämä haaste, että kun valosa-aika on aika rajallinen. Sepä se. Niin se, että toki, että mulla nyt olisi mahdollisuus suhteellisen hyvin käydä keskellä päivää arkisin pelaamassa. Mutta sitten taas yksin pelaamaan lähteminen, se on vähän, että kyllä mä niin kuin kaipaan siihen jonkun kaverin. Mä en ihan hirveästi tykkää yksin käydä pelaamassa. Mm. Ja sitten taas viikonloppuna, kun ne viikkokisat on sitten taas siihen valosaan aikaan, niin silloin ehkä sitten tehdään mahdollisesti jotain muuta. Joo. Muuta, mutta se on Suomen talvi. Siihen se on. Täytyy sopeutua. Ja juuri näin. Mitä on muuten mieltä? Annetaanko me suomalaiset, jos aletaan miettiä kilpailullista frisbeegolfia, niin annetaanko me suomalaiset liikaa tasoitusta keskieurooppalaisille, niin kuin eurooppalaisille kisapelaajille kautta sitten viimeistään amerikkalaisille kisapelaajille nimenomaan siinä, että meidän kausi on kuitenkin tietyssä mielessä selkeästi lyhyempi kuin muualla. Mikä on sun näkemys? No periaatteessa joo. No okei, meillä on aika pitkä off, niin kuin
jos puhutaan sinänsä off-seasonista, niin se on aika pitkä. Et sinänsä jos se olisi vähän lyhyempi, niin ei välttämättä olisi niin paha, koska sitten on tärkeää tehdä myös sitä muuta harjoittelua, niin kuin vaan käydä ulkona heittämässä frisbeitä, vaan ihan kaikki kuntosalit, niin kuin peruskunto, treeni, lenkeillä käyminen, tämmöinen, mitä voi, on sitten taas tosi hyvä tehdä silloin, kun on se off-season. Sitten voisi kuvitella, että jos eläisi tämmöisessä ikuisessa kesässä, niin se voisi aika helposti jäädä tekemättä, kun sä pääset koko aika kisaamaan. Sulla on koko aika tavallaan kausi hyvällä. Voisi olla. Sitten totta kai, kun sitä tekee ammatikseen, niin sittenhän niihin on oltava tai otettava huomioon se, että ajatellaan, vaikka Paige Pierce on Texasista, missä on käytännössä ikuinen. Tai no siellä on off-seasoni kesällä, koska siellä on liian kuuma, ettei voi pelata. Et siellä on off-seasoni kesäkuusta, tai kesä- ja heinäkuun ja et silloin paikalliset ei käy pelaamassa ollenkaan. Sitten talvella on kiva pelata. Mutta kyllähän Pagekin niin pitää kuitenkin off-seasoni. Tämmöisen niin kuin meidän aikaan off-seasoni. Joo, ihan hyviä pointteja. Tämä palauttaa mut mieleen, tai mulle mieleen heti ton jakson numero 5 ja sen, kun Janne kävi täällä, missä me nimenomaan keskusteltiin herra Hirsimäen kanssa, niin se off-seasonin tärkeydestä ja sen merkityksestä, niin on kyllä ihan hyvä pointti tuo. Täällä Jari-Pekka kommentoi Facebook live-kommenteissa, että annetaan tasotusta, että vertaa futis. No se on hyvä esimerkki. Se, että sitten, no okei, siinä on futiksessakin on se, että siinä niin kuin harjoittelupaikat on aika kortilla ihan yhtä lailla. Mutta kyllä futiksessakin pitää muuta harjoittelua tehdä kuin käydä potkimassa palloa yhtä lailla. Että jos vähän ehkä lyhyempi olisi, mä ehkä kallistun tavallaan siihen, että ei se välttämättä ihan kokonaan ole huono asia. Että on talvi, niin kuin lunta ja kylmyyttä ja ei niin sanotusti voi pelata frisbeegolfia, koska sit se jättää mahdollisuuden tehdä sitä kaikkea muuta off-season harjoittelua. Plus, että se antaa hyvän mahdollisuuden myöskin lajiharjoitteluun. Mä käytän härskisti tämän aasinsillan hyödykseni, koska fudis mainittiin ja talvipelaaminen mainittiin ja pimeys mainittiin. Mä olin aika paljon ulkoilemassa tässä pääkaupunkiseudun alueella ton kuluneen viikonlopun aikana, ihan noin niin kuin muuten vaan ulkoilemassa. Ja kiinnitin huomiota siihen, että osittain varmaan juurikin tästä kylmyydestä johtuen, niin tuolla on valtava määrä valaistuja fudiskenttiä, erityisesti viikonloppuisin, jotka huutaa tyhjyyttään, koska kun me halutaan ottaa sitä jalkapallon takamatkaa ehkä osittain kiinni, meillä on lämmitettyjä tai osin lämmitettyjä kuplahalleja tarjolla, missä sitten nuo futarit käy treenaamassa, niin yllättävän paljon on mahdollista myös silloin pimeiseen ilta-aikaan käydä tekemässä ihan puhdasta heittoharjoittelua hyvin valaistuilla nurmikentillä kautta jalkapallokentillä. Tämä on mun ensimmäinen henkilökohtainen vinkkini talvipelaamiseen, että sen off-season harjoittelun aikana on mahdollista tehdä myöskin sitä lajitreeniä kautta lajiharjoittelua erityisesti sen takia, että nyt niitä niin kuin kovasti peräänkuulutettuja harjoittelupaikkoja niin on itse asiassa vapaana enemmän kuin mitä niitä kesällä löytyy. Niitä on, ja sitten jos se on mahdollista siis valosan aikaankin päästä, niin silloin ne varsinkin on tyhjillä. Nimenomaan. Esimerkiksi jos löytyy kotikunnasta lämmitetty futiskenttä, mikä on sitten myös siis sula ja ei se nyt semmoinen ole, siinä köllöttelee, mutta se on sula ja siinä on niinku mukava heitellä ennemmin kuin semmoisessa jäisessä tekonurmassa, niin ne on myös todennäköisesti arkiaikaa 8-4, niin ne on tyhjiä, koska ei silloin futisjengit käy treenaamassa tai ei ole matseja tai muuta, niin jos se on mahdollista semmoiseenkin mennä, niin hyviä treenipaikkoja. Juuri näin. Eli kun talvi heittää pakkasta rattaisiin, niin kannattaa ottaa kaikki hyöty irti ja käyttää hyväkseen ne harjoittelumahdollisuudet, mitkä tavallaan nyt noi poikkeavat täysin tavalliset, mutta niin kun muiden lajien osalta ehkä hieman poikkeavat olosuhteet nyt sitten muodostaa. Niin. Joo, sitten vaikka me nyt aloitettiinkin jo tämä talvipelaamisen keskustelu, mutta mä avaan ton aiheen ehkä meille sillä, väittämällä, mutta se on mun oma henkilökohtainen mielipide, että frisbeegolf talvella on aivan täysin eri laji kuin frisbeegolf kesällä. Perustuen hyvinkin moneen asiaan, mikä siellä on, mutta ihan tämmöisenä voidaan ottaa vaikka verrokkina
että rullasuksi hiihto on hyvin eri laji kuin hiihto lumella ihan oikeilla suksilla. Et sinänsä välineet ei vaihdu, radat ei vaihdu, mutta olosuhteet on niin erit, niin on hölmöä verrata vaikka esimerkiksi sitä omaa, yleensä omaa pelaamista verrataan, niin vaikka siellä omalla kotiradalla sä pelaat kesällä toi mun enkka, ja sitten talvella pahoitetaan mieli, kun ei ole lähelläkään niitä tuloksia. Mun mielestä se johtuu siitä, koska on kyseessä aivan täysin eri laji, ja niitä tuloksia ei pitäisi edes vertaa keskenään. Mä oon täysin samaa mieltä siitä, että niitä tuloksia ei pidä verrata keskenään, koska ne ei ole vertailukelpoiset keskenään. Ne kaikki olosuhteet, jotka siinä ympärillä on kuitenkin niin erilaiset. Siitä mä oon ihan samaa mieltä. Mutta se, että olisiko kyseessä ihan eri laji, niin sitä en välttämättä allekirjoittaisi ehkä niin kuin ihan näin paljon. Toki niissä olosuhteissa on merkittävä määrä sellaisia eroavaisuuksia, semmoisia muuttuja, jotka pitää huomioida ja jotka väistämättä vaikuttaa aika paljon sitten joka ikisen pelaajan tekemiseen. Et siellä on siis just nämä suurimmat esimerkit, no tietysti lämpötila ja lumi on semmoiset. No lumi itsessään on jo niinku fyysinen tekijä, joka haittaa. No lämpötila tulee enemmänkin sitten taas pukeutumiseen, niinku mistä sivuttiinkin jo, että pitää pukeutua eri tavalla. Mitä niinku itse on huomannut, niin talvella kun pelaa, niin silloin kannattaa, niin kun puhutaan sitten välineistä taas, ja periaatteessa joo, samat välineet, mutta huomattavasti paremmin on ainakin itse pelannut, kun talveksi pudottaa nopeusti. Eikö tällä ollut joku niin kuin sanontakin, että kun sä heität pykälän hitaampia kiekkoja? Jep. Speed down. Tai kyllä. Disc down. Disc down. Niin kuin niin. Englannin kielessä sanotaan. Eli se, että valitsee hitaampia ja mahdollisesti alivakaampia kiekkoja talveksi. Et koska heittoliike on hitaampi, kun on kylmä, mutta okei, jos sä pukeudut hyvin, niin ei sulla välttämättä ole kylmä. Mutta sitten taas, että voi olla, että liike on ehkä hitaampi, kun on niin paljon vaatet päällä, että ei ole ehkä se pukeutuminen niin top level, että pystyt liikkuu yhtä ketterästi kuin kesällä. Varsinkin silloin, kun on joku 30 pakkasta, niin kyllä siinä vähän enemmän kuin on kun kaksi kerrostua päällä silloin. Niin se on ainakin semmoinen, minkä on, että periaatteessa myös tavallaan on muuten on niin kuin eri välineet myös kuin kesällä. Niin kuin tavallaan. Joo, siis vaikka on samat välineet, mutta tavallaan eri välineet. Kyllä, ja kyllähän se nyt on ihan niin kuin, jos ajatellaan täysin heittotekniikan näkökulmasta, jos puhutaan tavallisesta, sanotaanko rystydraivista, niin lähtökohtaisesti rystydraivissa pyritään siihen, että se kiekko tuodaan mahdollisimman läheltä kroppaa. Ja silloin, mitä enemmän sitä vaatetta on päällä, niin sitä kauemmaksi kropasta se joka tapauksessa se kiekko menee. Ja silloin itse asiassa myöskin tekniikka on osittain erilainen. Ja tämä on semmoinen, mistä on keskusteltu, käyttäisin ehkä jopa termiä väitelty aika paljon. Ja mä itse edustan sitä koulukuntaa, että mä en yritä edes heittää samalla tavalla talvella kuin mitä mä yritän heittää kesällä, koska jos mä tekisin niin, että mä yrittäisin hioa edelleenkin niitä samoja linjoja kautta samoja juttuja, niin heti kun kesä koittaa ja kun vaatteet vähenee, niin yhtäkkiä huomaa, että ei osaakaan enää pelata sillä samalla tekniikalla kuin millä pelasi aikaisemmin. Ylös, tuossa tuli Rikulta hyvä kysymys, mutta ei vastata siihen vielä. Mä kuikuilin, että oliko se sun kynä ja paperi siinä, että sä oot kirjoitettu ylös, mutta onhan mulla tässä läppäri, mihin voin kirjoittaa. Mun kynä ja paperi unohtui tällä kertaa. Uskollinen kynä ja paperi jäi. Vastataan tuohon Rikun PDGA-ihmettelyyn vähän myöhemmin. Sitten ennen lähetystä tämä siis on ikään kuin vaatinut tässä podcastissa, että me tehdään tätä impulsiivisesti ja ei valmistauduta etukäteen, että Jannekin halusi tietää kysymyksiä etukäteen, niin en sanonut, että me mennään ihan spontaanisti eteenpäin taas, mutta nyt mä pyysin Tuomakselta tähän seuraavaan kysymykseen, että jos löytyy jotakin niin kuin pohjaa, niin jos löytyy. Mä oon semmosessa käsityksessä, että talvella kiekot ei lennä niin pitkälle sen takia, koska ilma on tiheämpää. Eli tavallaan siis kiekko joutuu, on enemmän kitkaa ilmaa vasten. Onko tämmöisessä mitään tieteellistä
pohjaa? Löysitkö mitään? Vastaus kysymykseen on kyllä ja ei. Tai sanotaan, että vastaus kysymykseen on kyllä ja en tiedä. Eli kun ilman lämpötila laskee, jos oletetaan, että puhutaan vakioilmanpaineesta, mikä on ympärillä. Että jos ilmanpaine on sama, mutta mennään koko ajan pakkasen puolelle, niin mitä enemmän mennään pakkasen puolelle, niin sitä tiheämmäksi ilma muuttuu. Ja siihen itse asiassa vaikuttaa myöskin pari muuta tekijää, jotka sitten taas liittyy ilmankosteuteen ja kondensaatioon ja niin edelleen. Ei mennä niihin, se menee aivan liian tekniseen. Mutta se, että miten paljon se ilma tiivistyy ja miten paljon se sitten oikeastaan vaikuttaa siihen kiekon käyttäytymiseen kautta kiekon lentoon, niin siitä ei ole olemassa minkäännäköistä oikeasti tutkittua dataa, jonka perusteella voitaisiin sanoa yhtään mitään. Voidaan toki päätellä, että kun ilma on tiheämpää, niin silloin kitkakerroin kasvaa, ja kitkakertoimen kasvaessa, niin se luonnollisesti silloin hidastaa sitä kiekon lentoa, joka vaikuttaa silloin myöskin sen kiekon lento-ominaisuuksiin ja niin edelleen. Mutta me ei myöskään voida poissulkea esimerkiksi sitä, että maa on vähän liukkaampaa, jolloin jalat ei pysty tuottamaan ihan samaa määrää voimaa. Sulla on enemmän vaatetta päällä. Pysty tuottamaan ihan samanlaisia liikeratoja. Tulee taas pikkusen vähemmän sitä nopeutta. Ja myöskin pakkasella muovi, mistä ne kiekot on tehty, muuttuu ominaisuuksiltaan, jolloin myöskin kiekon profiili muuttuu. Ei paljon, mutta ehkä sen verran. Ja se päästään muuten siihen taas, että eri välineen. No tavallaan joo, kyllä, eri välineeseen. Mutta siis tiivistelmänä tästä kaikesta on siis se, että siinä on niin valtava määrä asioita, mitkä vaikuttaa siihen, että se kiekko käyttäytyy talvipelaamisessa eri tavalla kuin mitä se käyttäytyy, että on täysin mahdotonta ilman tarkempia tutkimuksia niin todeta, että kuinka paljon se ilman tiheys on se, joka siihen oikeasti vaikuttaa. Yksi monista Mutta se on yksi monista tekijöistä kyllä. Niin. Eli voidaan Mythbustersia aina käyttää plausible. Voidaan olla. Joo, kyllä, juuri näin. Mutta on itse asiassa ihan mielenkiintoinen. Siis ihan just, että se niin kuin, että on just on tämä mielipide, että ei ole, niin kuin, siis että ei ole ainoa asia, että koska niitä on niin valtavasti. Juuri näin. Asioita, jotka vaikuttaa siihen kiekon lentoon. Ja myös erityisesti se, että koska se sama kiekko voi niin kuin käyttäytyä siis ihan eri tavalla, minkä mä oon itse esimerkiksi huomannut, kun on käynyt kylmässä hallissa heittämässä, että sitten ei ole liukas maa tai ei ole hirveästi vaatetta päällä, että vaikka on ollut kylmä, mutta on ollut silleen, että ei tuule tai muuta, niin on helpompi, niin sitten joku alivakaa kiekko saattaa ollakin tosi niin kuin yllättävän vakaa. Tai toisinpäin, että joku no ei ole ihan hirveästi tullut niitä vastaan, että joku niin kuin vakaa kiekko olisi ollutkin yhtäkkiä vähän alivakaampi, että ennemminkin toisinpäin. Ja siinä niin kuin ei oikeastaan tule mitään muuta mieleen kuin se, että se on siitä lämpötilasta johduttava. Toisaalta tuossakin äskeisessä testiasetelmassa, jonka kuvasit, niin kylmä halli on varmaan pikkusen enemmän päällä, vai? No siis semmoinen verran, mitä syksyllä voisi olla päällä. Mutta edelleenkin mä sanon se, että lämpötila voi vaikuttaa myös sen kiekon lento-ominaisuuksiin ja niin edelleen. Mutta siis se on ihan uskottava selitys, sanotaan näin. Mutta mitään niin kuin varmaa faktaa siitä ei pysty sanomaan. Ja jos nyt liven katselijoissa kautta podcastin kuuntelijoissa löytyy frisbeegolfia harrastavia kautta lajista kiinnostuneita fyysikoita kautta vasti, jotka haluaisivat esimerkiksi tätä aihetta tutkia, niin mä ainakin olisin äärettömän kiinnostunut tietämään, että pystyykö näitä eri ominaisuuksia tai eri tekijöitä jollain tavalla sitten luokittelemaan ja erottelemaan toisistaan. Antakaa kuulua, jos joku tämmöisestä innostuu. Joo, sitten on oikein nyt ihan vielä kysymyksiä mennä, mutta livestä tulee noita kommentteja, niin Jari-Pekka heittää tämmöisen, että omien ja muiden pelaajien kokemusten mukaan kiekko vaikuttaa alivakaammalta, kun sen pohjaan asennetaan 3 gramman ledivalo. Onko tähän kommentoitavaa tai voitteko vahvistaa tämän havainnon? Pitää paikkaansa. Olen havainnut saman ja siis se on eri väline silloin. Ja lähtökohtaisesti on lähestulkoon aina niin, kiekko menee alivakaammaksi. Kyllä. Eikä vakaammaksi. Pitää paikkaansa. Oletko pelannut sen verran, että sä pystyt antaa jotain hyviä leditipsejä? Miten se kannattaa asentaa? Kannattaako asentaa vaikka 2 vastakkain tai 4 vastakkain? Gyro-efekti. Se ero on niin pieni, mikä siitä tulee. Siis toki se käyttäytyy alivakaammin,
ja se kompensoi aika kivasti sitä, että heitetään pikkusen paksummalla vaatekerralla ja hieman liukkaammassa niin kuin keliolosuhteessa ja niin edelleen, niin, mä en lähti siitä kikkailemaan sen kanssa. Se, miten itse teippaan omat ledini kiinni, niin on niin keskelle kuin pystyn, ja sitten sen jälkeen vaan niin mennään vähän treenaamaan ja katsotaan, että miten ne kiekot käyttäytyy, ja sitten ruvetaan pelaamaan niillä sen mukaan. Mahdollisesti itse asiassa muutetaan jopa talvibagin sisältöä tai sen ledibagin sisältöä sen mukaan, kun miten se tehdään. Esimerkiksi mä otin omaan ledibagiini, mä oon yleensä käyttänyt semmoiseen niin kuin felonmaiseen heittoon, tai mitä se Janne sitä viimeksi kuvaskaa, kaikilla valmistajilla on yksi feloni, on se sitten Thunderbirdit tai joku muu vastaava. Mm. Mä oon käyttänyt itse siihen jousimiestä aika paljon, mutta nyt sitten taas siis Westsiden jousimiestä, mutta nyt vaihdoin Westsiden ahtiin siihen samaan slotiin. Ja nimenomaan juuri tästä syystä, että kun mä halusin, sen, se jousimies oli hieman alivakaampi kuin mitä mä toivoin siihen kyseiseen käyttötarkoitukseen. Niin voin vahvistaa tänne, mutta en lähtisi kikkailemaan. Pystyykö tähän niin kuin ajatella jotenkin silleen, että kun on nämä lentoarvot, nopeus, vakaus ja muut, niin sitten, että kun sä teippaat sen ledin, niin vakaudesta voi vähentää yhden. Pystyykö antaa semmoista niin kuin yleismaailmallisesti? Ei pysty. Menkää ja kokeilkaa, koska kaikki kiekot, aina löytyy yksilöitä ja niin edelleen. Niin menkää ja kokeilkaa. Heittäkää enemmän. Pohtikaa vähemmän ja heittäkää enemmän. Se yleensä toimii paljon paremmin. No, kun on kylmä, niin on parempi olla sisällä ja pohtia. Sekin on tietysti ihan totta. Mennäänkö kyssäreihin vai jatketaanko vielä talvipelaamisaiheesta? Täällä on vähän siihen liittyviä kyssäreitä vielä, ja mä en tiedä, mitä tuolla oli Speakpipeissa uusia ääniviestejä, että liittyykö suoraan talvipelaamiseen, mutta tässä nyt vähän on siitä jo turistu. Otetaanko niin, kyssäreitä tähän väliin? Otetaan tähän väliin, niin jos sieltä tulee niin otetaan näitä vähän vanhempia täältä kysymyksiä siis voi ensinnäkin, jos sitä miettii, että mistä kysymyksiä tänne voi lähettää, niin frisbeegolfkeskustelu.fi on nettisivut, niin siellä löytyy lähetä kysymysnappi, niin painaan siitä, niin sitten voi joko jättää ääniviestin tai sitten tuommoisen lomakkeen kautta jättää kysymyksen, joka tulee tänne meille, ja sitten me käydään näitä aina sopivissa määrin läpi, että tässäkin tulee nyt kysely, mikä on jo yli kuukausi sitten lähetetty, että aina vähän sinne tänne siirrellään näitä. Osittain tämä on ehkä enemmän tämmöinen kesäkysymys, mutta tämä mun mielestä on hyvä jatkuma tähän talvikeskusteluun. Riku kysyy kengistä. Se on niin pitkä kyssäri, että saadaan sen näkin tossa. Minä pelaan Puuman golfkengillä, missä on matalat ruusukkeet ilman teräviä kulmia. Kengät on nahkaset ja on kestäneet lähes 2 kautta. Mitkä kengät sopivat parhaiten nurmelle, metsään, kallioiselle, betonitiille? Ja mitä kannattaa ottaa huomioon kenkien valinnassa nimenomaan frisbeegolfiin? Nyt me voidaan tähän lisätä vielä lumiseen maastoon, jäiseen maastoon vielä lisäksi. Kerrotko sä sun kenkäkokemuksia? Mun kenkäkokemus on se, että mä tarvitsen lähinnä kengät, jotka on mahdollisimman mukavat jalassa. Ja mä en ihan hirveästi siihen pohjan kuvioon ole kiinnittänyt huomiota. Jos on kenkä, joka sopii hyvin maastojuoksuun, niin se pääsääntöisesti sopii silloin hyvin nurmelle, mun kokemuksen mukaan. Se sopii silloin hyvin nurmelle, metsään. Betonitii saattaa olla pikkusen liukas, mutta ei sekään niinku merkittävää eroa ole tuonut. En ole ainakaan havainnut, että olisi tuonut. Talvipelaamisen osalta sitten tilanne on täysin toisenlainen. Silloin tärkeintä on se, että ne on lämpimät. Ja erityisesti jos on lunta, joka tuppaa pakkautumaan aika paljon sinne radoille, joka taas tekee sit maasta jonkun verran liukkaamman. Erityisesti tiit on yleensä aina aika peilikunnossa, varsinkin jos on käynyt useampia pelaajia, niin silloin siis lämpimät kengät, joissa on nastat. Joko irtonastat tai sitten kiinteästi asennetut nastat pohjiin. Ne on niinku talvipelaamisen osalta mun suositus. Mutta varsinaiseen kysymykseen vastatessa, niin mulla ei ole riittävästi kokemusta erilaisista kengistä. Olen yrittänyt heittää sileäpohjaisilla kengillä, en tykkää niistä, ne on mun mielestä liian liukkaat. Jos pohjas on kuvio ja nimenomaan semmoinen jonkunnäköiseen niin kuin vaelluskenkä kautta maastojuoksu
tyyppiseen käyttöön tarkoitettu pohjan kuvio, niin niihin mä oon ollut niinku äärimmäisen tyytyväinen. Tässäkin niin kun vahvasti oot sitä mieltä, että kokeilemaan. Joo, niin mä sanoisin. Joo. Mulla on kans, no siis tässä on just se, että mikä on se oma mieltymys. Mä oon nähnyt, että osalla on pelaa siis Adidaksen superstaareilla, jotka on semmoiset ihan silleen pohjaiset. Luistimet. Niin, luistimet. Tyyppisesti, niin kun nyt puhutaan nyt kesällä pelaamisesta, mutta taas niin kuin mulla on, mä tykkään, että on kunnon pito siinä pohjassa, eli että se kuvio on niin kuin maastojuoksu kuvio. Mm-hmm. Mieluiten olisi niin kuin mahdollisimman, ei niin kuin barefootti, mutta semmoinen suhteellisen kevyt, ja että sille pääsisi niin kuin suhteellisen lähelle sitä maata, että hirveän paksuista kengistä mä en tykkää. Ja aika monia kenkiä on kokeillut. Olin jonkin aikaa Asiksilla töissä ja sitten myös urheiluliikkeessä kiersin ja tosi paljon pääsin niinku kokeilemaan eri kenkiä silleen kaupassa. Niin sitten ei niinku löytynyt ihan hirveän helposti semmoista hyvää kenkää. Nyt tuossa pari vuotta sitten Jenkeissä, kun oltiin, niin Adidakselta löytyi Terrex X-King kengät, missä on Continental niinku kumiset pohjat. Ja ne on siis aivan täydelliset kengät mulle. Mä ihan ensin nostin yhden parin, ne maksoi joku $90, kosti yhden parin. Ja sitten pelasin niillä vähän aikaa, mutta nämä on ihan hemmetin hyvät, pakko mennä ostamaan uudet, se oli outletti, mistä meni. Sitten meni kyllä jo, että kun ostat kahdet, niin saat toiset ilmaiseksi tyyppisesti, että sitten ne maksoi joku $40 pari, kosti kaksi paria kerralla. Ne meni nyt rikki mulla vasta nyt tänä kesänä, ja ne meni betonitiillä rikki. Et ne ei kestänyt niinku siis sitä betonilla heittämistä. En onko muista, se? Missä se oli. Jossakin piti pelata, että ei saanut heittää tiin vierestä. Et Jenkessäkin on, kun siellä on paljon betonitiitä, niin mutta saa heittää myös vierestä, niin yleensä mä heitän hiekalta siitä vierestä ennemmin kuin siitä betonilta. Mutta nekään ei kestä. Ne meni siitä sivusta, mikä on yleensä, missä frisbeegolfissa menee kengät rikki, että siitä varpaiden ulkosyrjästä, niin siitä menee rikki, niin siinä oli sama, että ei. Betonia ei kestänyt, mutta muuten ihan hemmetin hyvin, kun siinä on se Continental kumi pohja, niin ei liukastu. Siis niillä kengillä on niin kuin mahdotonta liukastua millään tavalla, mutta sitten taas se saattaa jollekin aiheuttaa ongelmia se, että polvet menee, koska se ei tosissaan liiku sen kengän mitään mihinkään. Sä lyöt sen maahan, niin se on maassa sen kengän. Joo. Mulla on vähän samat kokemukset itse asiassa, toi Salomonin Speedcrossi, niin mä oon kanssa vannannut sen kengän nimeen tässä näin jo muutama vuotta ja kestänyt noin vähän reilu 2,5 vuotta suurin piirtein käytössä ennen kuin nyt meni rikki niin, että joutuu uuden pari hommaamaan. Ja täysin sama havainto, että betonitiistä ei oikein tykkää, kaikkeen muuhun erinomaisen hyvä. Joo. Ja pito on sellainen, että välillä on nilkat ja polvet aika kovilla, mikä sitten tavallaan kysyy sitä niin, että pitää ehkä sitä omaa tekniikkaa. Ja tekniikkaa hioon niin, että pystyy vähän pehmentämään sitä. Ne speedcrossit on semmoinen, niin kuin mikä nyt niitä X-Kingia ei ole. Mä en ole Suomesta, niitä ei ole näkynyt. Nettisaatavuuskin on alkanut olla aika huono. Et nyt pitäisi ostaa lisää kenkiä, mutta ei ole nyt oikein löytynyt edes netistä niitä. Niin täytyy katsoa, että jos ne speedcrossit on seuraavat. Nyt sitten taas kun keväällä menen tuonne jenkeihin, niin sitten siellä katsoo vähän paremmin ajan kanssa. Talvella mulla on sama mielipide, lämpimät kengät, nastat on hyvät mulle, mulla on semmoiset kunnon megabootsit, ei mitkään muun bootsit kuitenkaan, mutta megabootsit talvella, niin niihin kun on vetässyt semmoisen nasta semmoisen, mitä mummoille myydään niitä liukujesteitä, niin sekin on ollut jo hyvä, mutta kyllä ne nastat on hyvä lisä siihen, mutta kyllä se niin kuin lämpö ja että pysyy kuivana, niin se on se tärkeämpi. Icebugeja tuolla kommenteissa kehutaan. Joo. Ja sitten itse asiassa Toloselta hyvä vinkki, että ehdoton pari kengille säärystimet. Se on aivan valtavan hyvä. Olen täysin samaa mieltä. Jos on vähänkään lunta, niin säärystimet on ihan ehdoton. Ehdoton ykkösjuttu, niin saa pidettyä ne jalat sekä kuivina että lämpiminä mahdollisimman pitkään sen kierroksen kestäessä. Sen ekan kerran, kun ne kokeilin, niin se oli aivan niin kuin mind blown. Että miksi mä oon monta vuotta jo kastellut jalkani ja muun. Nimenomaan. Pitäisi ostaa säärystimet joulupukille. Vinkki, säärystimät mulle. Mä voisin noita icebookeja kommentoida vielä sen verran, mitä kenkiin tulee. Se on
on toki hintava, mutta sinänsä ihan ok vaihtoehto, mutta noi irtonastat, niin niiden haaste on se, että niitä nastoja sit jää sinne radalle jokaisella kierroksella aika monta. Eli tavallaan, jos ei pelaa kauhean paljon tai kauhean usein, niin ne irtonastat on tosi hyvä vaihtoehto, kun vaan sitten hyväksyy sen tosiasian, että sit niitä yksittäisiä nastoja hukkuu melkein joka rundilla. Kerro tyhmälle, mikä on irtonasta. Toi, minkä kuvasit juuri äsken, eli semmoinen tavallaan sukka, joka vedetään siihen kengän ympärille, semmoinen kuminen pohjallinen, joo, missä on niitä nastoja, niin nehän on jokainen on semmoinen yksittäinen, yksittäiskappale. Siinä tapauksessa mä en tiedä, mitä sä teet sun jalkatyöllä, mutta mulla jää noin 2-3 okay. sellaista nastaa, niin hukkuu melkein. Mulla hukkuu koko väline, kun ne pyörii. Niin no sekin on mahdollista. Se koko väline hukkuu. Sekin on mahdollista. Mutta siis semmoisen vinkin annan, että jos käyttää niitä nimenomaan tavallisen talvikengän ympärille vedettäviä jonkunnäköisiä nastapohjallisia kautta nastasukkia, niin kannattaa varautua siihen, että ne eivät kovin pitkäikäiset ole. Hyvä. Onko sulla kokemusta sitten niinku oikeasta irtonastosta, mitkä ruuvataan tai porataan kenkiin kiinni? Ei itse asiassa, mä en ole koskaan semmoisia koittanut. Siis semmoisia on olemassa. Mä tiedän, että tuolta kuuntelijoiden joukosta löytyy ainakin joku, joka on niitä porailu, mutta jos meillä ei siitä ole kokemuksia, niin ei me voida keskustella me ei siitä voida kommentoida, mutta kertokaa te, kenellä on kokemuksia, niin kertokaa toki. Niin. Jättäkää vaikka ääniviesti, niin palataan siihen tuossa myöhemmässä vaiheessa on, ja kertokaa, on, niin, miltä se tuntuu. Joo, jos sulla on niistä kokemusta, meidän frisbeegolfkeskustelu.fi, meidän jättää ääniviesti nyt heti, niin otetaan se tässä lähetyksessä tai tässä jaksossa vielä mukaan. Hyvä. Yes, yes, yes. Mennään seuraavaan kyssäriin. Tämä on myös vähän vanhempi. Tämä on Tapion kysymys. Olen heitellyt kavereiden kiekoilla silloin tällöin, mutta ei ole tuntunut hyvältä. Olen aloittelija Fribassa. Minkälaisen setin suosittelet? Sä saat, Tuomas, kertoa aloittelijalle suositella, minkälaisen setin aloittelija tarvii. Mä lähtisin itse suosittelemaan noin maltillisesti alivakaata ja aika hidasta settiä niin, että olisi putterin nopeusluokassa oleva alivakaa kiekko siihen putteriheitoharjoittelemiseen kautta sillä pelaamiseen ja sen lisäksi sitten se varsinainen puttiputteri, koska ne kuluu kuitenkin aika voimakkaasti ja sitä kautta niin lento-ominaisuudet muuttuu. Mutta siis heittokäyttöön tarkoitettu alivakaa putteri, joku tyyliin Westsiden Joutsen kautta, aviaari on itse asiassa ihan hyvä, joku pure latitudelta. Semmoista mä lähtisin niin kuin ehdottomasti putterilinjalle. Sitten joku neutraali, helppoheittoinen lähestymiskiekko, midrange-kiekko. Sellaisia, mitä nyt tulee mieleen, niin on esimerkiksi joku butsi, pursi, truutti, joku tämän tyyppinen. Siis neutraali, lentoinen, semmoinen, joka niin kuin antaa palautetta sille heittäjälle, mutta joka kuitenkin käyttäytyy kohtalaisen nätisti. Ja sitten jos haluaa ihan välttämättä päästä sitä driveriheittoakin harjoittelemaan, niin joku maltillisen nopeuden omaava alivakaahko driveri käyttöön. Mä muistan, kun itse aloitin pelaamaan, niin mä heitin silloin Valkyrieta tosi paljon. Ja se on kyllä hyvä kiekko mun mielestä tommoseen niin kuin, ensimmäisen driveriharjoitteluun. Se oli mun kanssa yksi ensimmäisiä kiekkoja, millä heitin niin kuin pisimmälle alkuun. Isoa ässä, ja sitten kun alkoi oppi heittää, niin sitten se oli vaan se sille oikealle. Mä muistan, kun mä hävitin sen, ja silloin ei ollut, frisbee pointissa ei ollut niitä, mutta mä sain sotakirveen silloin tilalle, että kokeile No se ei ollut ihan sama, koska se oli kulunut se valkkuuden, minkä mä hävitin, mutta se oli kans sitten aika hyvä tuohon aika hyvä, käyttöön. Aika hyvä samaan käyttöön, että juuri tuli. Näin. Tuli kuitenkin. Joka valmistajalta löytyy melkein samat kiekot. Pitää paikkaansa. Siis suurimmilta valmistajilta. Juuri näin. Mutta mä keskittyisin harjoittelemaan sillä heittoputterilla ja sillä midrangeillä siinä niinku alkuvaiheessa. Ja sitten kun tuntuu siltä, että ne lähtee sinne, mihin tähtää ja lähtee ja lentää suurin piirtein niin kuin hallittavasti. Joo. Niin sitten ruvetaan vasta pikkuhiljaa harjoittelemaan sitten sitä driveriheittämistä. Yes. Mennään ääniboksiin, speakpipeen. Siellä on Eetu jättänyt meille viesti. Tämä on jätetty
sen verran kauan sitten, että mä veikkaan, että tämä on tarkoitettu Jannelle. Se on tullut just meidän lähetyksen jälkeen silloin. Kuunnellaan toi liuku ylös. Niin. Tero uudestaan viimeisen kysymyksen tai tuo kysymyksen lataaminen. Tämä oli Tero. Eetu meidän piti ottaa. Moi Janne, tässä sulle kysymys. Miten kannattaa parantaa heittotapaa ja kerroa hyviä lämmittelyvinkkejä? Puhuttiinko me ainakaan lämmittelystä? Ei, lämmittelystä me ei itse asiassa hirveästi niin puhuttu. Heittotekniikasta ja harjoittelemisesta me puhuttiin, muistatko, onko Jannella jossain YouTube-videossa, olisiko puhunut lämmittelystä? Ihmettelisin, jos ei olisi, mutta en muista ne ihan suorasta muistista sitä kertoa. Mutta mä en osaa Jannen puolesta puhua, mutta mä voisin veikata, että Jannen arvostaa erittäin paljon lämmittelyä, että se on hyvä tehdä. Ja sen mä voin sanoa, että lämmittelyssä niin dynaaminen lämmittely on hyvä. Eli esimerkiksi punnerruksia, askelkykkykävelyä samalla pyörittää tai siis kiertää vartaloa puolelta toiselle. Eli semmoista vähän sama kuin, että puhuttaisiin dynaamisesta venyttelystä, ettei sellaista otetaan vaareilista kiinni ja venytetään vaan ennemmin. Tekee jotakin liikkeitä, jotka venyttää. Niin sama, että tekee monipuolisia liikkeitä, mitkä lämmittää. Joku purpee nyt on ehkä vähän turha hevi, paitsi jos on kovassa kunnossa, niin sitten voi vetää vaikka 10 purpeita lämmittelyksi. Niin varmasti on kroppa lämmin ainakin sen jälkeen. Juuri näin. Mutta mä myös komppaan ihan täysin tuota dynaamista lämmittelyä ja sen lisäksi sen lämmittelyn merkitystä. Eli älkää ihmiset, tai tehkää itsellenne palvelus ja lämmitelkää sopivasti ennen joka ikistä kierrosta, kun mihin te lähdette. Te parannatte sekä teidän omaa tulosta sillä kyseisellä kierroksella, että erityisesti teidän kroppa tulee kiittämään siitä pitkässä juoksussa hyvinkin paljon. Se on edellytys sille, että tätä lajia pystyy harrastamaan vähänkään pidempään aikaan niin, että ne terveydelliset vaivat toivottavasti ei tule liikaa vaivaamaan. Eli tehkää itsellenne joku semmoinen helppo, nopea lämmittelyrutiini, jonka te voitte toteuttaa melkein missä tahansa. Ja sen jälkeen tehkää siitä semmoinen luonnollinen osa sinne kierrokselle lähtemistä. Sen ei tarvitse olla kovin pitkäkestoinen. Mm. Varmaan 5-10 minuuttia riittää, kun sen tekee vaan niillä dynaamisilla liikkeellä ja semmoisella riittävällä intensiteetillä, että saa ne nivelet voideltua ja lihakset lämpimiksi. Mulla on esimerkiksi on lämmittelyrutiini. Sama hyvin juttu. Hyvin yksinkertainen. Just niin kuin sanoin, niin askelkyykkykävelyä. Aina ottaa askelkyykyn, samalla kiertää kropan. Mun kiekot kädessä, kädet osoittaa molemmat suorana eteenpäin. Kiekot kädessä kiertää sen 90 astetta molemmille puolille. Taas askelkyykky toiselle jalalle. Sama juttu. 10 kertaa eteenpäin. Sen jälkeen seisomaa, leveä haara-asento toisella kiekolla. Mä oon sen verran kankeen, niin mä yritän kiekolla saada osuttua tuonne maahan. Ja sitten kun siinä vähän venyttää, niin sitten saa jo sormenpäätkin. Eli liuuttaa reiden ulkosyrjää pitkin, kättä alas maata kohti. Ja samalla pitää toista kättä suoraan ylöspäin. Mm. Ja pyrkii pitämään, että koko aika toinen käsi on ylöspäin. Ja itse pysyy vaakatasossa. Ja näin, niin siinä aukeaa kyljet aika kivasti. Ja sitten jo noi sivureidet. Mulla on tapana luottaa ammattilaisiin. Ja jos englannin kieli ei tuota haasteita, niin esimerkiksi Facebookista löytyy semmoinen kuin Disc Golf Strong. Ja siinä toi Seth Manzi, joka sitä kyseistä sivustoa pyörittää, niin hän on tehnyt tämmöisen hyvin yksinkertaisen 7 minuutin lämmittelyrutiinin, jonka pyrin itse toteuttamaan aina kierrokselle lähtiessä, niin se pitäisi löytyä ihan sieltäkin kotisivuilta. Mutta suosittelen. Luetko sä, Niko kirjoitti just, miten Janne lämmittelee. Haluatko sä lukea se ääneen? Kuulemma, hirsi lämmittelee ennen kisakierrosta tosi paljon, eli aamulenkit, neppailut, puttailut, draivit, pumppailut, venyttelyt ja sitten vielä just ennen rundia jotain ADHD-häröpalloa, selvä. Siltä kuulostaa, se on kuulostaa ihan. Se on ihan ammattilaisen juuri lämmittely, näin. Kyllä. Juuri näin, kuulostaa kyllä uskottavalta. Hyvä, mennään seuraavaan Speak Pipe-kysymykseen. Tolosen Mikko
jälleen kerran lähettää meille kyssäriä tai viestiä. Tuleeko se sieltä? Morjes Tuomas ja morjes Juha. Morjes. Se on Tolonen taas Oulusta. Laitetaanpa talvipelaamiseen liittyvä kysymys teille. Mikä on, tai mitkä on ne ääriolosuhteet, minkä jälkeen ette enää talvella pelaa? Vai onko semmosia? Onko 29 astetta pakkasta ja 10 metriä sekunnissa tuuli liikaa jo? Vai meneekö ihan kelillä kuin kelillä pelkästään rakkaudesta lajiin? Miten se on? Mä voin vastata omalta osaltani siten, että PDGA-kisoja mä en enää pelaa. Siinä mä voin puhua jo melkein tämmönen plus 10 astetta. Että se mun mielestä mun peli menee ihan erilaiseksi alle 10 astetta, kun alkaa olemaan. Että sit pitää niinku tosissaan miettiä, että haluaako lähteä pelaamaan. Mutta sitten yleisesti, kun pelaa, niin 3 elementtiä. Lämpötila, sade ja tuuli. Niistä niin kuin 3. Tässä ei nyt ole lumi mukana ollenkaan, mutta se nyt ei, lumi ei sinänsä hirveästi mua haittaa. Mutta noin 3 elementtiä, niin 2 niistä saa olla samaa aikaa. Mutta heti kun on 3, niin sit on vähän liikaa. Et ei niin kuin haittaa, jos on kylmä ja sataa. No silloin tulee yleensä lunta, että se ei ole niin kuin vesisadetta. Ei haittaa, jos on kylmä ja tuulee, kunhan ei sada. Niin kuin saanko sä kiinni tosta tavallaan? Et se niin kuin noiden 3 elementin, niin kuin se, että kun 2 niistä on, niin se vielä menee. Mutta sitten 3. siihen, niin ei. Mä oon pelannut 30 asteen pakkasessa hirveässä lumihangessa, niin ei se, se on vaan ihan erittäin erilaista kuin kesällä pelaaminen. Mutta no PDGA-kisa en lähtisi. Joo, niissä olosuhteissa. Joo, mä mainitsin jo tuossa alussa, että mulla on sama juttu, että PDGA-kisoja en tykkää talvella pelata. Ja se, sen pituinen se. Mutta jos kysytään, että mitkä on ne ääriolosuhteet, mihin niin kuin en enää lähtisi pelaamaan, niin mulla sitten taas on 2 kriittistä tekijää, jotka on semmosia, mitkä saa mun pelihalut menemään täysin nolliin. Ensimmäinen on se, että mä en halua rikkoa itteeni. Eli jos on peili liukasta, ihan peili jäätä, niin silloin mä jään mieluummin kotiin, koska silloin edes nastat ei enää pidä. Mm. Ja silloin siitä lähtee kaikki hauskuus, kun ei pysty jaloilla enää tekemään mitään. Ja sitten kylmällä yläkropalla, kun yrittää tämmöinen vanha mies ruveta kiskomaan, niin siitä ei vaan niinku tuu yhtään mitään muuta kuin vahinkoa aikaiseksi. Niin se ei ole niinku semmoinen, että sitä en halua tehdä. Ja sen verran kitsas olen, että kiekkojen hukkaamisesta en pidä. Ja näin ollen, niin kun on riittävän syvä hanki, niin mä en myöskään tykkää silloin käydä pelaamassa, varsinkaan jos on semmoista ihan puuteria kautta pehmeätä, että ei välttämättä niin kuin, mä en ole koskaan ymmärtänyt lahjanarujen kanssa pelaamista, se ei vaan. Siis mäkään en ole monen, silloin ekana vuotena mä teippasin narut, eli onko se tuleeksi 6-7 vuotta sitten, mutta sen jälkeen en ole teipannut ja en ole myöskään hävittänyt kiekkoja. Mm-hmm. Lähellä on ollut monta kertaa. Että niinku hävinnyt ja harkkakierroksella sille, että okei, että mä tuun etsiin se myöhemmin. Mm. Että pelaan tämän loppuun ja että katsoo, että vaikka lumet sulla ei se löytyy huomenna. Että ei niinku edes ole jaksanut jäädä etsimään. Mm. Että ei ole se, kun katsoo tarkasti, että mihin se menee. Ja näin. No, mä en myöskään pelaa ihan hirveän paljon. Niin, että siis ymmärrän sen sitten, kun käy joka päivä pelaamassa ja muuta, niin se todennäköisyys totta kai kasvaa sinne hävittämiseen, että siihen ne lahjanarut auttaa. Mutta juuri näin. Ei, se on ollut semmoista hirveä, että ne menee solmuun ja ne on niin kuin edessä pyörii ja koko aika. Ja. Ei, siis jos on alle polveen asti lunta, niin kyllä silloin vielä pystyy menemään, varsinkin jos on niin kuin vasta satanutta lunta, että näkee suurin piirtein, mistä se kiekko on sukeltanut ja sitä kautta sen löytää. Se on vielä ihan niin kuin okei. Mutta sitten kun ruvetaan puhumaan hangesta, mikä menee tuonne puoleen reiteen, niin sen jälkeen ei ole enää mua varten. Ja valkoisella kiekolla. Joo, ehdottomasti. Mutta siis ei tosiaankaan. Eli kiitos Mikko kysymyksestä. Tässä on nämä vastaukset, jos yrität tällä haastaa sitä, että tuunko sun kanssa pelaamaan 20 metrin sekuntituuleen ja 30 asteen pakkaseen, niin jos ei ole liukasta eikä ole noin paljon lunta, niin voin lähteä. Mä vähän mietin, että tässä on varmaan semmoinen niin kuin kutsu. Tervetuloa Meritoppilaan pelaamaan. Siltä se kieltämättä vähän kuulosti. Koitetaan saada järjestymään. Hyvä. Sitten tuolla oli vielä tuo Teron viesti, mutta otetaan välillä tuolta lomakkeen kautta tullut ja ei ole tullut lisää ääniviestejä täällä. Tossa voisi olla
kehon huono. No tässä on itse asiassa tästä venyttelystä, mutta otetaanpa Teijon kysymys. No. Moro. Näin aloittelevana kilpaheittäjä olisi erittäin mielenkiintoista saada etenkin kehon huoltoon liittyviä vinkkejä. Totta kai perusvenyttelyt YMS kuuluvat aina asia, mutta kuinka tuota kroppaa tulisi muuten huolta ja pitää iskussa? Eli mihin asioihin tulisi kiinnittää huomiota, kun tekee salitreeniä tai vaikka kehopainoharjoitteita? Etenkin Hirsimäen Janne mielipiteet asiasta olisi erittäin mielenkiintoisia kuulla. Ja niitä Jannen kanssa käytiin läpi, eli sitä kannattaa kuunnella se toi edellinen jakso, jakso numero 5. Mutta Tuomas, ole hyvä. No siis lyhyenä kertauksena siitä, mitä Jannen kanssa keskusteltiin, niin liikkuvuus ja nopea voimantuotto on oikeastaan ne kaksi ehkä keskeisintä juttua. Ja sitten kolmantena, minkä mä lisäisin siihen, niin on puhtaasti tämmöinen niin kuin, mä en tiedä, miten se pitäisi kuvata, siis niin kuin tuki, tämmöinen stabiliteetti, se, että niin kuin, syvät vatsalihakset pystyy pitämään kropan asennon riittävän suorana ja sitä kautta siirtämään ne tarvittavat voimat. Se, että hartialinja pysyy alhaalla ja hartiat pysyy riittävän tukevana, että pystyy siirtämään sen voiman ilman, että rupeaa tulemaan mitään niin kuin häiritseviä kiertoja tai sen tyyppisiä juttuja. Ja se on myös niin kuin toinen, eli tämmöinen puhdas niin kuin staattinen tuki. Niin, siis tämä on niin kuin, siis kore. Niin. Puhutaan koresta. Käytännössä. Kore niin kuin nimityksenä on erittäin hyvä, koska nämä niin kuin keskivartalon syvät lihakset, tukilihakset, mikä on suomen kielen nimi tälle korelle, on tukilihakset. Mm-hmm. Ja se tuki on nimenomaan siellä sanana aivan 100-prosenttisesti oikea, koska tämä niinku keskivartalon kore on ihmisen niinku perusta. Siis kun niinku peruskivi on, tai mikä tämä on, kun taloissa on siis tämä niinku perusta. Perusta. Sovitaan, niin, että se on se. Niin, että siis ilman kunnon perustaa, niin se talo ei pysy pystyssä. Niin ihmisellä on ihan sama juttu. Jos ei sulla ole minkäänlaisia keskivartalon tukilihaksia, niin sä et pysty kunnolla tekemään mitään. Että helposti voisi ajatella jo, että ihminen seisoo hyvin, kun jalat on kunnossa. Mutta vaikka sulla olisi jalat kunnossa, mutta jos ei sulla ole keskivartalon lihakset kunnossa, niin sä et seiso hyvin. Ryhti on, vaikka niin kuin mulla on ryhti tällä tavalla, näin. Tai ryhti voi olla vaikka toisenkin suuntaan pielessä. Ja sitten nimenomaan tämä epätasapainot, että toinen puoli voi olla vaikka voimakkaampi kuin toinen puoli, niin johtaa sitten ongelmiin ja selkävaivoihin ja kyllä, vaikka mihin. Et en nyt itse sillä tavalla ole missään maailman parhaassa kunnossa, mutta olen pääosin pystynyt niinku välttymään semmoisilta niinku turhilta vaivoilta sillä, että edes vähän, edes todella vähän. Se on hyvin vähän, mitä mäkin teen, että pidän keskivartaloa kunnossa, mutta se, että silloin tällöin jaksaa niitä erityyppisiä vatsalihasliikkeitä tehdä ja muuta, niin ei siis pelkästään istumaan nousuja, vaan taas dynaamisia pitoja, lankkua ja tämmöistä. Vene on mun suosikkiasento, millä saa tuskahia päälle. Mutta siis tiivistetysti sanoisin, että nämä kolme, eli liikkuvuus, laajat liikeradat, tuki, niin kuin äsken mainittiinkin, ja sen jälkeen se nopea lihassolujen voimantuotto. Siinä ehkä ne kolme keskeisintä. Kyllä, kivijalka. Kiitos Jari-Pekka. Kivijalka olisi mitä. Aa, loistava. Hyvä. Sitten tässä oli itse asiassa lisää. Kalle kysyy talviaikaan yleisesti. Mä ajattelin, katon ensin, että tämä liittyy niin kuin siis kesä- ja talviaika kysymykseen, mutta tämä on itse asiassa talviharjoittelu. No niin. Kolme kysymystä. No talviharjoittelu, tuohon ehkä vähän vastattiinkin jo, mutta keskusteluja ja mielipiteitä pimenevistä radoista, klookiaikot, ledit ja pitäisikö ratoja valaista, sitten on miten varustautua kylmempiin keleihin ja muihin, mutta mun mielestä tästä me voidaan poimittaa, että pitäisikö ratoja valaista. Tämä on ehkä nyt niin kaikkea frisbeegolf kansaa vastaan oleva mielipide, mutta niin kuin sanoin, niin mä tykkään ledillä heittämisestä niin paljon, että
ei ainakaan kaikkia, jotta sitä mahdollisuutta ei menetetä. Mutta esimerkiksi se Siltamäen valaistu rata niin on ihan ollut niinku positiivinenkin ilmestys pelaajille, että ei olla niin siinä valoisassa ajassa tai sitten niissä nelikiekoissa välttämättä niin voimakkaasti sidottuna. Ja on mahdollista päästä pelaamaan ehkä niinku muuhun elämään paremmin soveltuvina ajankohtina, kun ratoja olisi valaistu. Onko se, mä en ole käynyt pelaamassa niinku siellä pimeään aikaan valaistulla Siltamäen radalla, niin onko se semmoinen, että siellä niinku oikeasti näkee? Joo. Joo, siis kyllä se vähän niin kuin, siis niin kuin se, varmasti kyllä se vähän on, tekemistä se on, vaatii, joo. Mutta että siis on silleen, että kyllä siellä niin kuin pystyy pelaamaan. Toki kyllä mä sinne itse ottaisin ledit mukaan joka tapauksessa. Mutta että siis varmasti olisi ihan positiivista, sanotaan ainakin harrastajien näkökulmasta, että niitä valaistaisiin huomattavasti siis enemmän. Mutta mun mielipide on ehkä silleen, että tämä on niin kuin semmoinen asia, mitä ei ehkä niin kuin kannata miettiä ollenkaan, koska faktana se, että tuommoisen valaistuksen tekeminen radalle, tämä on vähän sama kuin miettii, että pitäisikö tehdä sisäfrisbeegolf-rata. Siis se, pitäisi. Niin pitäisi. Siis pitäisihän kaikki radat valaista, joo, tai ei kaikki, mutta vaikka 50%. Ja ne saa on-off. Siis meillähän on ollut puhetta tämmöisistäkin, että joku hullu ehdotti, että joo, että tehdään sinne valot, joo. Meillä on niin kuin hinnatkin, että mitä maksaa lamput, tietyn tyyppiset lamput, että ne valaisee koko väylän ja näin. Ja sitten siellä on tiillä liikkeen tunnistin tai nappi, että kun sä painat siitä, niin sitten sen väylän valot on 5 minuuttia päällä. Se, ettei ne kato valat tietenkin koko aika. Näin. Mutta se, että se maksaa ihan järjettömästi. Kyllä. Ei tässä lajissa ole semmoisia rahoja, että me rakennetaan halleja tai valaistaan ratoja, että muutama ihminen käy ilmaiseksi pelaamassa. Niin kuin, ei se... Se ei vaan niin kuin ole mahdollista. Niin mun mielestä semmoista ei niin kuin, se on semmoinen kiva unelma. Mutta todennäköisesti olisi halvempaa kaikkien lähteä vaikka Espanjaa pelaamaan. Sekin on varmaan ihan totta. Ihan totta. Tai ostaa riittävä määrä ledejä ja sen jälkeen mennä nauttimaan kokonaan uudesta lajista. Kyllä. Okei. Sitten Kallella oli vielä tuossa kysymys, kun Espanjakin on mainittu. Harjoittelu ulkomailla. Mahdolliset kohteet lähellä ja kaukana niin ammattitason pelaajalle kuin amatöörillä. Onko kohteita, mihin perheen lomailu voi liittää, mutta kulkumatkat harjoituspaikoille eivät karkaa liian pitkäksi? Tästä kuulisi mielellään mielipiteitä ja kokemuksia. Uhka vai mahdollisuus? Uhka vai mahdollisuus riippuu tietysti, että miltä kantilta katsoo. Mutta mä, jätän mutta muuten. Mä jätän tämän ihan täysin sun harteille nyt. Jos nyt puhutaan nimenomaan talviharjoittelusta, niin silloinhan ei voi olla mitään muuta kuin mainita ensimmäisenä Espanjan Disc Golf Park Mihaksen, eli Mias kirjoitetaan. Löytyy Facebookista Disc Golf Park Mias. Siellä radan on rakentanut ja ylläpitää siellä suomalainen Ville Kostin, eli vaikka ei osaisi kieltäkään, niin voi lähteä sinne. Ja sijaitsee siis tämä Mias, sijaitsee Fuengirolassa noin käytännössä. Siis ihan voi sanoa, että se on siellä Fuengirolassa. Mm-hmm. Ja Malagan lentokenttä, mihin menee suoria lentoja ainakin Helsinki-Vantaalta useampikin päivässä, niin se on 20 minuutin ajomatkan päässä. Ja siellä on aina kesä. Sielläkin on off-season, kesä, heinä, elokuu, koska on liian kuuma. 50 astetta siellä radalla. Ja se on semmoinen, että no, talvella sinne voi mennä heittämään shortsit jalassa. Jos ei nyt satu huono päivä, että huonoimmat kelit siellä on tammi, helmikuu. Maaliskuussa alkaa jo vähän paremmin. Tammi-helmikuu on huonoimmat kelit. Silloin saattaa, on vähän todennäköisempää, että sataa vettä ja voi olla, että ei välttämättä just shortset jalassa voi pelaa, mutta semmoinen tuskin alle 10 astetta on ikinä. Mutta se sitten vähän, jos mennään, puhutaan huhtikuu, lokakuu otetaan mukaan, sitten tulee no nyt tuonne Italiaan just suunniteltiin rata, se aukeaa keväällä. Sinne voi mennä. Se on, kuten myös toi Espanja, niin on myös semmoinen hyvä koko perheen lomailun paikka. Fuengirolasta löytyy ihan sikana tekemistä niin kuin lapsiperheille, kuten pariskunnille, muillekin ja ympäristössä. Kuten myös sit tuolla Italiassa, se Toskanan rata, siinä on isot muotikaupungit lähellä ja Pisa, niin kuin missä voi mennä tuijottaa sitä tornia, niin kun se on vinossa. Ja näin. No sitten tietysti Keski-Eurooppa noin yleisesti. Saksasta löytyy ratoja, Tsekeistä löytyy ratoja. Että sinne tulee kesä aikaisemmin kuin tänne. Niin
sitten siellä kevät- ja syksyaikaa, niin sinne voi karata niin sanotusti, mut helppoja on sanottava itse toi Mias ja nyt sitten myöhemmin toi keväästä alkaen niin toi Tuscany Disc Golf, niin ne on semmoiset omat vinkit, mihin kannattaa lähteä. Eli niistä ainakin voi lähteä kokeilemaan. Niistä voi lähteä ainakin kokeilemaan. Sitten ei ole kokemusta itsellä, mutta Thaimaassa on kaksi rataa hyvinkin lähellä. Olisiko ollut Koh Samuin, että siellä on yksi rata ja sitten jossain siinä ihan vieressä on rata. Mulla ei ole niistä kokemusta, enkä ihan tarkalleen ottaen tiedä niin kuin, miten sinne pääsee tai muuta, mutta ei ilmeisesti ole ihan liian vaikea, koska siellä käy aika paljon fribaajia niin kuin pelaamassa talvella. Se maksaa sitten vähän enemmän mennä sinne jo, mutta sitten taas, no joo, matka voi maksaa enemmän, mutta maana se on paljon halvempi kuin Italia tai Espanja, että kokonaisuutena riippuen matkan pituudesta, niin se voi olla jopa halvempikin reissu. Thaimaa. Mun mielestä se siis pitäisi löytyä Googlesta, kun ihan Thailand Disc Golf kirjoittaa, niin pitäisi löytyä joku Facebook-sivu niillä, ainakin on. No siellä on ihan pelattu isoa kisaakin. Joo, siellä on isoja kisoja. Joo, siellä on isoja kisoja. Mun mielestä ne on, onko se nyt tammikuun toisesta viikosta alkaen tai jotakin, niin siellä onko siellä 4 kisaa peräkkäin, niin suunnittelee ne just silleen, ne on eri radoilla ja silleen, että ne voi tavallaan toodata ne kaikki kisat läpi siellä, että ne on hyvin organisoidusti sen tehnyt siellä, että kisoja riittää niin sanotusti, jos lähtee. Ja mun mielestä siellä käy Philo Prathwaite, ainakin käy yksi maailman huippupelaajista, käy siellä pelaamassa, koska siellä on mukavaa. Lämmintä ja mukavaa. Se on yleensä ihan hyvä syy käydä pelaamassa frisbeegolfia noin ylipäätään. Kyllä. Otetaan sitten toi Teron viesti täältä näin. Seuraavaksi. Titanic nimellä. Tero uudestaan. Viimeisen kysymyksen tai tuo kysymyksen lataaminen keskeytet. Jos se tuli läpi, niin tämä on nyt sama kysymys uudestaan, että keskeyttäkää vaan. Eli talvipelaamisesta lämmön tuottamiseen liittyvä kysymys, mutta ei kuitenkaan vaatetuksella, että pidetään se nyt jokaisen omana asiana. Siihenkin varmaan on hyviä vinkkejä. Olen kuullut tämmöisen, että helposti kun kylmä, niin aletaan jännittämään olkapäitä, vähän nostetaan ja aletaan jännittää lihaksia. Ja tämä on kuulemma ihan, ei ole hyvä tapa, että se estää vaan verenkiertoa. Pitäisi pysytellä rentona siinä liikkuessa ja pelatessa, niin sillä tavalla lämpenee paremmin. Kylmyydestä huolimatta lihakset rentona. Niin mitä te olette mieltä ensinnäkin tästä vinkistä? Pitääkö paikkaansa omakohtaisen kokemuksen perusteella? Ja oletteko kuullut mitään muita vinkkejä lämpimänä pysymiseen? Toi mun koulutuksen perusteella pitää paikkaansa. Mun koulutuksen perusteella se ehdottomasti pitää paikkaansa. Ne. Ja tämän lisäksi niin mun koulutuksen perusteella se, millä se kroppa pidetään lämpimänä tai millä pidetään viluloitolla sen pukeutumisen ohella, niin on se, että pysytään jatkuvassa liikkeessä, huolehditaan siitä, että nesteytys toimii. Se on erityisesti talvipelaamisessa yksi erittäin keskeinen tekijä, kun on kylmä. Ei välttämättä janota ihan samalla tavalla, vaikka sitä nestettä koko ajan haihtuukin. Ja sitä mukaan sitten, kun sitä nestettä sieltä elimistöstä poistuu, niin se vilu alkaa iskeä koko aika. Tai sanotaan sen nesteen poistumisen myötä, niin rupeaa tulemaan koko ajan enemmän ja enemmän kylmä. Tämän lisäksi niin jatkuva energian saanti esimerkiksi suklaata syömällä, se ei ole välttämättä se paras mahdollinen tuon radalla, mutta jotkut niin pitkäkestoiset pähkinät kautta vastaavat, niin se, että se verensokeri pysyy koko ajan riittävän korkealla, niin sitä kautta sitä elimistö tuottaa lämpöä, energiatasot säilyy ja sitä kautta pystyy paremmin pitämään itsensä siinä jatkuvassa pienessä liikkeessä. Joo, ja mä olin ihan varma, kun Tero tätä alkoi kysyä, siis Tero lempinimeltä Handwärmere Tommola alkoi tätä, niin mä olin ihan varma, että se kysyy, että tiedetäänkö mitään apuvälineitä, jolla saa lisälämpöä. Niin on jo olemassa tämmöisiä kädenlämmittimiä, kehon lämmittimiä, jalan lämmittimiä. Ainakin frisbeegolf-kaupoista, kuten npdg.fi, sieltä saa, mutta myös muista. Ja saa siis Intersporteista retkeilykaupassa, mun mielestä Prismat ja rautakaupatkin myy. Maksaa 2 euroa pari, niin kuin kertakäyttöiset. Sitten on olemassa sitten semmoisia, mitä mikroon laitetaan ja ne pysyy aika pitkään lämpimänä ja muuta. Ne on ihan hyviä.
apuvälineitä, varsinkin silloin kun on erittäin kylmä, niin joskus jopa niin kylmä, että nekään ei toimi. Ellei niitä käy ensin lämpimässä laittamassa aktivoimassa. Ja kokemusta on. Kokemusta on, kyllä. Ja no sitten muita apuvälineitä, ei lämpimässä pysymiseen, mutta edelleen on täysin maksamatonta mainontaa tämä Friction Glove, Frisbee Golf -hanska, niin ei sinänsä, no jonkin verran joo lämpimänä pysymiseen, ettei ole aina sitten paljas käsi, kun heittää, mutta sitten siihen grippiin, että siitä saa kiekosta erityisesti kylmällä aivan jäätävästi paremman otteen sen hanska kädessä. Pun intended. Kyllä. Jäätävä ote. Kyllä. Ei, allekirjoitan myöskin tätä väitettä. En kyllä sanoisi, että se kovinkaan lämmin on, pikemminkin päinvastoin. Se on aika vilpainen. Toki se pitää tuulenloitolla, mikä on niin kuin hyvä puoli, joka siinä on. Mutta se ote kiekosta on kyllä aika. Se on niin kuin ihan eri. Se on tosi hyvä, niin. Sanotaan niin kuin oli. Mä muistan ollut kerran, kun mä sanoin tässä podcastissa vai missä, kun oli tämä eka kertaa, kun mä sitä kokeilin. Kun ensin heitteli, mulla oli opto kiekko, millä heitteli, ja sitten oli opetellut tämän linjan, että näin kun tällä heitetään, niin se menee hyvin. Ja sitten kun pisti hanskan siitä käteen ja nyt okei, että heitetäänpäs tästä näin ja heitti, niin lähti semmoinen what the fuck Richard heitto jonnekin ihan muualle, että okei, tässä niin kuin tosissaan tulee sitä grippiä. Kyllä, siinä tulee pitoa ihan eri. Se on tavalla. Ainakin oma talvipäkissä, kuten myös käden lämmittimet, niin ne on semmoiset ehkä korvaamattomat työkalut. Ilman niitä niin on kylmä. Ja hyvästä syystä, kyllä. Hyvä. Otetaan vielä yksi kysymys. Sitten alkaa olemaan... Kello sata, niin otetaan... Otetaanpas, katsotaan, tohon me pistetään ihan liikaa aikaa, jos me tohon vastataan. Radoista. Tämä oli itse asiassa ekassa jaksossa me keskusteltiin radoista. Tämä on erittäin pitkä viesti, mutta... Katsotaan, löydetäänkö me täältä lyhyt kysymys. Liittyen ensimmäisen podcastin aiheosaan, mikä tekee hyvän radan? Kysyisin teidän ajatuksia ja mietteitä yksittäisen väylän vaikeudesta ja rankaisuvuudesta. Oma kotiratani on Järvenpäässä sijaitseva Lemmenlaakso, jonka väylä on numero 2 käytän esimerkkinä. Taustana niille, jotka eivät väylä ole pelanneet tai nähneet, väylä on noin 155 metriä pitkä. Ensin oikealle loivasti kartaan 75 metriä, jonka jälkeen käännytään 90 astetta vasemmalle ja mennään kolille lähes suoraan. Tiukahkoa mäntyrankaa väylä molemmin puolin. Väylällä nähdään jatkuvasti isoja lukua, 8 ei ole harvinainen. Isot pojat saavat birdien, onpa jopa Eaglekin kisatuloksissa nähty, se on siis par 4 väylä, sitä ei mainittu. Skaula väylän tuloksissa on siis melkoinen, väylällä huono heitto rankaisee välittömästi. Tulisiko väylän suunnittelun olla sellainen, jossa esimerkiksi tupla tai tripla bogi ei pitäisi olla mahdollinen, jos pelaaja on keskiverto, ei aloittelija, mutta ei ammattilainenkaan? Vai onko kyse enemmänkin pelaajan valinnoista ennen huonoa heittoa taikka sen jälkeen? Henkilökohtaisesti omaa viha rakkaussuhteen teknisesti vaikeisiin väyliin, joissa huono heitto taikka valinta rankaisee. Koen sellaiset väylät pelaajaa kehittävänä sekä teknisesti että henkisesti. Toki en niitä soisi olevan jokaisena väylänä. Eli ollaanko sitä mieltä, eli kysymys oli, tulisiko väylän suunnittelulla sellainen, jossa tupla tai tripla bogi ei ole niin sanotusti mahdollinen edes keskivertopelaajalla, vai onko enemmän kyse sitten pelaajan valinnoista ennen jälkeen huonon heiton? Jopa sillä riskillä, että otan tästä vihat päälleni. Niin vastaan kysymykseen sanomalla, että mitä väliä sillä oikeasti on. Sillä, että onko kyseessä tuplabogi vai triplabogi, on lähinnä henkinen merkitys verrattuna siihen, onko kyseessä 6 vai 7 heittoa. Koska lopulta kuitenkin se, mikä ratkaisee, on, että mikä on se lopullinen heittojen määrä keskiarvoisesti, mikä sille kyseiselle väylälle käytetään. Ja sen takia niin mä itse rakastan haastavia teknisiä väyliä juuri siitä syystä, että ne pakottaa pelaajan kehittymään
Se on, se on niin kuin siinä se. Ja tavallaan tietyssä mielessä karsii niin kuin jyvätakanoista. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Siis mun mielestäni hyvän ratasuunnittelun yksi keskeisimpiä piirteitä on, että se toimii vähän niin kuin hyvä elokuva. Että siinä on niin kuin vahva alku ja semmoinen tosi dramaattinen, hyvä, vahva loppu. Sitten siinä välissä on semmoisia pieniä vähän niin kuin hengähdystaukoja, tämmöisiä niin kuin suvantokohtia. Ja sitten siellä on aina se niin kuin yksi kliimaksi. Ja tai, niin kuin, tai antikliimaksi. Tai antikliimaksi. Mutta että tavallaan siis se, että et mä allekirjoitan sen äskeisen kysymyksen, esittäjän näkemyksen siitä, että se ei ole hyvä, jos jokainen väylä on rakennettu noin, mutta on erinomaista, jos sellaisia väyliä löytyy yksi, kaksi ehkä siellä radalla. Ja sitten jos niitä vastavuoroisesti tavallaan annetaan se semmoinen hetkellinen niin kuin hengähdystauko jollain hieman yksinkertaisemmalla, ennen kuin sitten taas pitää ruveta uudelleen keskittymään. Se on tosi hyvä henkiselle pelille, se erottaa jyvätakanoista ja se antaa jokaiselle, myös harrastelijapelaajille, erinomaisen mahdollisuuden kehittää omaa pelaamistaan, jos ei lähde tavoittelemaan niin kuin kuuta taivaalta, vaan hyväksyy sen, että mun tämänhetkisillä valinnoilla ja mun tämänhetkisellä taitotasolla, niin mä saan tästä enintään viisi, tai mä saan tästä optimipelillä viisi heittoa, ja sit oot tosi tyytyväinen, kun sä saat sen viisi, ja aivan niin kuin uskomattoman tyytyväinen ja yllättynyt, kun saat neljä, tai mahdollisesti kolme. Siis on, mä oon samoilla linjoilla, eli siis no ensinnäkin se, että sillä ei ole mitään väliä, onko se tupla tai tripla, koska paarella ei ole mitään merkitystä. Oikein. Ja, mutta tommonen, esimerkiksi toi, mä oon pelannut ton väylän, ja mun mielestä toi on niin kun hyvä esimerkki hyvästä teknisestä väylästä. Eli se, että avausheitto, tuossa on selkeästi suunnittelijalla ollut tämä, että avausheitto, se on semmoinen meille niin kuin keskivertoa paremmille heitteille, niin se avausheitto on semmoinen hallittu heitto ehkä putterilla tai midarilla oikealle kääntävä. Ja se ei olekaan se, että otetaan se nopein driveri ja paiskataan täysiä pituutta, vaan hallittu heitto. Mutta sitten myös se toinenkin on. Siinä on niin kuin kaksi semmoista hallittua tietyn tyyppistä heittoa. Onko se liian vaikea? No mun mielestä se ei ole liian vaikea. Se on loppujen lopuksi on yllättävän helppo väylä. Jos ajatellaan sitä paaria, että esimerkiksi neljä heittoa siinä on yllättävän helppo pelaa, jos sä pelaat siihen neljään heittoon. Et koska sitten heti kun sä alat miettimään, että et kyllä mä tiedän, että mä saan pääsen niinku, että mä saan kolmella heitolla, että kaksi heittoa ja mä oon korilla. Mutta jos sen miettii sillä tavalla, niin nehän on ihan eri heittoja, kun sä mietitkin, että kolmella heitolla mä oon vasta korilla. Koska silloin sitä pystyy lyhentämään sitä niin kun heiton pituutta, että se voi olla, että okei, että se eka voi olla helpompi heitto, niin heittää sen ekan, kuten pitääkin sinne mutkaa, ja sitten kaksi muuta, että sen sijaan, että sieltä mutkasta sitten heittää korille, niin heittääkin lyhyemmän vaan. Ja sitten seuraava vasta korille. Niin se onkin yllättävän helppoa siinä kohtaa. Sillä väylällä kyllä taitaa se eka heitto olla paljon vaikeampi. Että heittääkin siinäkin esimerkkinä, niin ottaa vaikka sen putterin sen sijaan, että heittää sen 75 metriä sinne mutkaa, heittää 40 metriä eteenpäin, siihen keskelle väylää, toinen heitto, puttaa 30 metriä eteenpäin siihen keskelle väylää, ja sitten siinä on enää jäljellä se lajin helpoin 80 metrinä suora heitto. Mutta niin kuin se on paljon helpompi silloin. Toki siitä birdietä ei todennäköisesti silloin tuo. Ja tämä liittyy nimenomaan valintoja. Siihen, juuri näin, mistä Jannenkaa puhuttiin silloin, että siihen niin kuin oman pelin tasoon, siihen niin kuin omaan varmaan suoritustasoon suhteutettuna, niin kun tekee järkeviä valintoja, niin yleensä silloin myöskin ne kierrostulokset alkaa selkeästi putoamaan. Tämä on mun mielestä loistava esimerkki nimenomaan siitä. Ja sitten tuolla myös tämä, että valintoja huonon heiton jälkeen, niin se, että kun sä oot osunut siihen pieneen männynrankaan, joutunut sinne keskelle mörrin persäaukkoa, mistä ei niin kuin näe mihinkään suuntaan, niin jos joutuu pelaamaan vaikka taaksepäin takasväylälle, ei pelkästään sivuttaen takasväylälle, mutta vaikka taaksepäin takasväylälle aukeelle, niin yleensä se on kannattavampaa, kuin lähtee siitä umpimettä läpi yrittää silleen, että kyllä mä tiedän, että tämä kiekko saattaa ehkä tehdä tuommoisen, ei pelkästään S-mutkan, mutta kirjoittaa ilmassa oman sukunimen venäjäksi, kun sä heität sen kiekon, että se sitten menee niin kuin jokaisen puun ohi vaan eikä osu mihinkään, koska silloin sitä tulosta tulee, jos milloinkaan. Ja et
voiko väylä olla liian vaikea? En mä tiedä. Mun mielestä ei voi olla liian vaikea väylä. Niin siis joku väylä voi olla omalle taitotasolle niin haastava, mutta niin se, että kategorisoidaan, että tämä väylä on kaikille maailman pelaajille vaikea, niin se on mun mielestä keskustelun aiheena jo osittain vähän niin kuin niin, että turha. Niin kuin, mihin sitä niin kuin verrataan, miten niin se voi olla vaikea? Että onko se nyt sen baarin takia, että tässä on nyt 500 metrin väylä, se on baar kolmonen, se on tosi vaikea. Mutta eihän kukaan heitä siihen kolmosta. Mm-hmm. Niin ei se, niin kuin, miksi siihen pitäisi heittää kolmonen, jos oikea baar on 5? Juuri näin. Niin. Että on SM-kisojen, tämän vuoden SM-kisojen, kun Tampereella pelattiin, sehän oli täynnä vaikeita väyliä. Ja no, ne oli vaikeita joo. Kaikki, lähestulkoon kaikki pelasi kisassa plussalle. Suomen kovin kisa, missä oli kovimmat kisaajat, niin lähes jokainen pelasi plussalle siellä. Ja siellä oli myös esimerkkejä hyvästä teknisestä väylästä. Se oli SM-kisaväylä 16, en tiedä mikä se on normaalisti. Tämä kuuluisa, missä oli niinku todella kapea aukko, semmoista ihan pikku pientä metsäpilliä. Heti alkuun, olisiko se ollut ehkä joku 60 metriä. Ja sitten aukesi väylä, vähän sen enemmän aukesi pidemmälle. Niin sitten oli, että jotkut olivat, että tämä on liian kapea väylä, että ei tämmöistä voi olla SM-kisoissa. Niin kuin, että ei tällaista voi olla. Niin no, Janne oli siihen kuulemaan, en kuullut tätä, mutta oli huhu puhetta, mutta Janne oli esimerkiksi siihen kommentoinut, että jos toi on liian kapea aukko, niin et se kuulu SM-kisoihin. Että jos se on liian kapea aukko. Että loppujen lopuksi, kun sä poistat ne puut mielestäsi, niin siinä on erittäin leveä väylä sille kiekolle mennä. Ja heitto ei todellakaan ollut mikään vaikea, mitä siitä pitäisi tehdä. Hmm. Että joo, jotkut osu, kovatkin pelaajat, hyvät pelaajat osu puuhun siinä. Mutta sitten tulee myös se, että okei, mitä tehdään sen jälkeen? Lähdetäänkö tekemään jotain sankarisuoritusta läpi? Otetaanko vaan silleen, että niellään, okei, nyt yksi heitto lisää, mä heitän takaisin tuohon aukeelle ja matka jatkuu. Järkevät, realistiset valinnat. Ne on yleensä semmoinen, mistä hyvä kierros tulla sitten saadaan. Se oli tuloksen erottelija muuten se väylä. Mulla taisi olla tulokset, koska mulla on ollut tulokset 7-4-7-4. Taisi olla molemmat neloset oli silleen, että mä missasin Pirkko Putin. No niin. Mutta se oli semmoista hyvin, osutko siihen ekaan aukkoon vai et? Kertoo lähinnä siitä. Juuri näin. Okei, olisikohan meillä tämä jakso tässä live katselijat Facebookissa, niin kohta arvotaan, jep, arvotaan tämä Friction Glove-hanska jonkun kuuntelijan kesken. Nyt me ei oteta tätä meidän vitsiosiota, koska meillä ei ole tässä kynää ja paperia ollenkaan, mutta ensi jaksossa me otetaan taas. Oh no! Puujalka vitsi. Hei, kiitoksia kaikille, että olette malttaneet ja edelleen kertaalleen vielä tähän noille liven katselijoille, niin pahoittelut siitä, että olimme tänään aikataulustamme myöhässä. Pyrimme olemaan toistamatta sitä enää toisten, mutta lupauksia ei anneta. Mahtavaa, että olette olleet mukana. Mahtavaa, että olette keskustellut noin aktiivisesti ja heittänyt palautetta myöskin tänne päin. Lisää palautetta otetaan vastaan enemmän kuin mielellään. Mun omasta puolestani on ne podcastin kuuntelijoille, niin kiitoksia ja ensi kertaan, ja liven katselijat, niin jääkää linjoille roikkumaan. Jes, mun puolesta kans kiitos kaikille sekä live-katselijoille että podcastin kuuntelijoille, ja jos haluat mukaan lähetykseen, niin frisbeegolfkeskustelu.fi on nettisivu, sieltä voi jättää kysymyksiä. Kysymyksiä, varsinaista jaksoaikataulua meille ei ole, että mä tonne Frisbeegolf-keskustelu Facebook-ryhmään postailen aina, kun meillä on tiedossa, että okei, nyt tulee semmoinen ja semmoinen jakso seuraavaksi silloin ja silloin, että esitään niin kuin live, että jos sitä liveä haluaa päästä seuraamaan, niin ehdottomasti mukaan sinne Facebook-ryhmään, sinne löytyy linkki myös suoraan sieltä kotisivuilta, ja siellä voi myös sitten osallistua yhtä lailla keskusteluun mukaan. Tämä jakso oli tässä, jakso numero 7, varmaan tuossa parin viikon päästä. Meillä taisi olla joku päivä sovittu vielä tässä joulukuussa. Mahdollisesti. Parisen viikkoa viimeistään silloin tulee. Ja kiitos.